Tervetuloa lohikauteen 2024. Nyt eletään kesäkuun puolta väliä ja ollaan matkalla Turun kautta junalla pohjoiseen. Tuttuu paikkaa Kengisbrook, Ruotsi, Torniojoki. Ollaan tänä vuonna kalassa se 5 päivää. Tarkoitus olisi nauttia olosuhteista, kun kerrankin päästään ei-helteessä kalasta ja vedenlämpökin pitäisi olla alle 20. Olosuhteet on meille sopivat. Lähdetään katsoa, mitä reissut on tullessa. Kiitos. Että. Se on Rovaniemi. Seuraavaksi Miikka kuvaa Ruotsin kyltiin. Samma på svenska. No niin, tuolla on saatu vihdoin viimein kamat veneeseen ja lähdetään heittää tonne mökille safkat jääkaappiin ja sinne kuuluvat vaatteet ja muut sinne mökkiin ja sitten lähdetään virittelemään kalakamat kondikseen ja pääsis pikkuhiljaa jopa ongelle. Sitä tässä on ooteltu. Kyllä tää niin reissaaminen menee ihan duunista. Tässä hommaa jo paljon. Ei mitään. Valkitaan kohta. Toivottavasti. Noniin, tuolla on saatu kamat mökkiin. Tässä vielä saada miehille vähän murkinaa, niin sitten päästään tuossa moikkaa naapurimökkiläisiä, käydään siinä kahvella ja sitten lähdetään kalalle pikkuhiljaa. Ruvetaan tekemään Salmon Fever Fast Foodia. Tää on tällainen legendaarinen lohenkalastajan leipä. Siihen me tarvitaan myrttisen suolakurkkuja. Valkoisen suolakurkkuja. Leikkaa. Kiva. Seuraava etappi. Maksamakkaraa. Lohimiehen täytyy saada tarpeeksi suoloja, koska se hikoilee niin paljon. Margariinia leivän päälle. Maksamakkaraa. Suolakurkkuja. Kaiken tämän kruunaa kipparisavujuusta. Ai, tästä kuulkaas vetästään muutamat tämmöiset leivät, annetaan tonne Miikallekin yksi kameran taakse. Ja tästä itekin yksi maisti aina. Tunnen päästä lähdetään tuo alkukahveella ja sit lähdetään ongelle. Ai vitsi, tästä on hyvä jatkaa reissu. Siellä aukeaa taustalla aurinkoinen Torniojoki. Keli on mitä mainioin tänään lohekalastukseen. Eilen oli vähän semmoista sateentokia kosteet härväämistä. Yhden laskun verran käytiin vaan joella ja moikkaan jätki naapurimökillä. Ja nyt on semmonen tunne, että veden lämpö on ihan ok ja aurinko vähän lämmittää miehiäkin. Ja on vähän semmonen, vois sanoa, että ottihetken tuntu tästä tilanteessa. Ja mä kyllä tarkoitin noin niinku kalantulollisesti, mutta otetaan nyt sitten pienet silleen niin kun lähdetään kalaa.
Skal. Joo, rännille lähetään. Ja nyt olisi tarkoitus vetää semmonen niska-alueen soutu. Laitettiin vähän isompaa vaappua narun jatkeeksi kiinni. Siinä on tommonen röytäjä coveri, vois sanoa näin, perhomaailmasta tuttu. Ja nyt lähdetään soutamaan niskoja aluetta. Sitten syömään ja homma jatkuu kohti iltaa uusien vaappujen kanssa. Nähdään joo. Vaapputsekkejä joutuu tekemään. Tuo meni viritysvaiheessa aika paljon heinää, että siinäkin saatiin vaaput täyteen heinää, kun viritettiin pelkästään vaappuin. Joutuu tutki. Tää vaan kärsivällisesti nostella nyt. Tää kyllä tietää hyvä. Roskaa liikkuu, vesi nousee ja se on se mitä me halutaan. Näinpä. Ottaa roskaa me ei haluta, mutta halutaan vesi nousee. Noniin, lähdetään pitää palaveri. Mennään vaan. Ai. Voi Keijonen. Puhelinsa. Käännä vapaa silleen. Seinäri. Kela menee ulospäin. Sä olet tuossa koettanut Juholle vissiin soittaa. Mikäs tässä just vedettiin päivää eka lasku tosta niskoilta ja lähdetään tonne kohti ylävirtaa. Pitäisikö tehdä niin, että mä soitan lupaksi, että mulla on tässä ylhään rannassa? Jees, mä. Se olisi päivän ensimmäiset laskut takana tuolla niskoilla. Ykkösniska, mikä on toi kaikesta puolain niska, niin sieltä nähtiin kun yksi kala nousi ylös. Oltiin jo kerätty soutamaan se ja siirtymään seuraavalle vähän pienemmälle niskalle. Ja lähdettiin tänne ylävirtaan vähän kattelemaan taas uusia paikkoja. Ja tähän katseltiin vähän uudet vaaput tonne vaappupalaverin tiimoilta. Saatiin vähän kultasta ja Frogi pääsi kiinni. Ihan luksusta. Tää on Frogiranta. Mä lupaan, että Frogiin niin ja ihan kohta. Lähdetään eka vetää tää Pohjoisranta täällä ylhäällä ja sit lähdetään siirtyä tonne Etelärannan puolelle, missä on sit vielä vähän syvempää monttua tossa. Vähän vuolaampaa virtaa. Tää puoli on vähän rauhallisemmin virtaava. Ei päästä vetää tonne ihan niin laajalle, koska vesi on sen verran matalalla. Kyllä tossakin niinku spotti on, tossa menee kiva särkkä, minkä tää meidän rauhallisempi puolikin, niin senkin reunasta kyllä kalaa nousee. Niin kirkas keli vielä, että varmasti jopa valitseekin monet kalat sit on vähän syvemmän uoman tosta. Et lähdetään eka sekopaseen ja sit lähdetään toiselle puolelle. Vähän miehille evästä suuhun ja sit lähdetään ongelle. Mitäs Juho oot mieltä, että pitäisikö meidän ottaa vielä 6. päivä? Totta hitossa. Kalat on vasta nousussa. Joo, mun mielestä voisi kalastaa 6. päivä. Otetaan 6. päivä ihmeessä ja niin kuin näkyy, että täällä ei ole vielä sitä sellaista isompaa massaparvea. Ihan yksittäisiä kaloja vasta näkynyt. Joo. Naapurimökin kaveritkin nähnyt vasta muutaman kalan pinnassa, eikä oikein mitään actionia niilläkään ollut. Ja perhomiehillä on 1 kala ylhäällä ja toinen on ollut kiinni, mutta nekin on tuolta Isonkosken alhaalta. Se on nähdä, koska ne isot ekat parvet osuu tänne meidänkin korkeudelle asti. Joo, pitäisikö se laitetaan viestiä Aslakille, otetaan se 6. päivä, hoida se maksu sieltä sponsorikassasta. Mistä hito sponsorikassasta? Siis meillä on vittu venettä aina järkyä. Saatana näyttää, ne on tullut ilmaiseksi tuolla. Oon minä ostanut.
Juho, kerrohan mulle mitä on sponsorointi. Se on sellaisia, että me ostetaan kaikkia tuotteita ja sen hyvää järkyä ja nyt me tuodaan tähän videoille esimerkiksi esille. Me voidaan näyttää niitä logoja tässä. Niin että sä meinaat, että sä niinku käyt ostaa kaikkea tällaisia tarroja ja kangasmerkkejä ja tuot ne niinku näin videoille esille. Joo. Ne voi olla joko tällä ihan näin vaan esillä tai sit mä voin vetää vaikka tuohon tarran tai ottaa vaikka lätsän päähän, ostaa lätsän ja laittaa sen päähän. Ja Oot sä vittu ostanut ton lätsänkin? totta kai mä olen. Ei jumalauta. Mitä helvettiä. Tää tilanne vähän aiheuttaa keskustelua koikkalainen nyt. Au! Vittu mitkä refleksit. Tip tip, tip tip. Siellä oli joku harjoitus. Eikö oli? Ei nää. Ei tää ei oo kyllä niinku pohjasta tullut. Mitä se tapahtui? Näytti ihan sellaiselta pikkunypyltä. Nyt kyllä joudutaan laittaa kovat piippu. Ei vieläkään noussut lohta miesten veneeseen. Mä oon ihan varma, että se johtuu siitä, että meillä on paha junen hengitys. Ota väliin puuduttava homma. Tää on välillä tosi puuduttava. Ruokatauko. Joo, oli taas soudut. Yläpätkä on tosi haasteellinen soutaa, siellä on tosi vähän vettä. Ja ei voi siis manaa, että niinku veden pinta on mitenkään liian alhaalla, mutta se, sanotaan näin, että se pohjoisbänkki ei niinku ole se ehkä se juttu nyt. Se ei ole kyllä tällä hetkellä se, yleensä kun siinä on pohjoisbänkissä semmonen kiva särkkä siinä, niin se on sit kiva, kun se niinku pystyy soutaa molemmin puolia sillä, että ei niinku airot kopise kiviin. Nyt jos niinku menee vähänkään sinne toiselle puolelle, niin saman tien kopsahtaa. Niinpä. Se voi olla päivällä siellä, kun on vähän kirkkaampi keli, niin kalasit saattaa nousta sen niinku riutan sitä syvempää puolta sieltä rannan puolelta. Silloin voidaan käydä luikasen, niin kuin tänäänkin käytiin kokeilemaan se syvempi puoli siitä, että jos siellä olisi ollut kalaa, mutta ei löytynyt. Se pitää kokeilla se päävirta. Joo. Se voisi olla mielenkiintoinen nyt. Se on just haastava siinä, kun virta vie ja siellä on montut siellä täällä, että se on vähän sellaista hakuammuntaa aina. Seksi vie taksi tuo. No just sellaista. Ja se niin pitää käydä flaksia, että siinä on just lohi jossain montussa, minkä yli sä menet. Ja... Hei, nyt ruvetaan tekemään ruokaa. Aiku näyttää Siellä on hyvältä. joku kala vittu. No niin, siellä on joku kalavittu vetänyt solmuun. Hauku. Hauku. Vitu hieno.
Käärtellä oikeudessa kuva. Yes. Oi, siellä on. Noniin. Se on siinä. Onko se lohi? On. Kyllä se varmaan. On se lohi. On se pakko olla. Kyllä se lähti hyvin. Yes. Se ei kauaa kestä. Ei, nyt kävi hyvä. Mä katon sitä koko tavaa pois. Joo. Eiks oo siellä? Nyt tippu. Perkele! Welcome to Love Boat. Kattokaa tohon. Siellä on live-anturi. Kohta pitäisi laskea live ja mennä vähän kattelemaan, miten se kesäkuun lohi käyttäytyy tuolla veden puolella. Tulee ihan mielenkiintoista. Tätä me ei ole vielä ikinä tehty. Nyt lähdetään kokeilemaan. Eka lasku livenkaan kesäkuussa. Jatkat lohi. On lohi tullut. Onko? Oh. Jumalauta. Kuka? Mikä? Se on meille biiris. Häh? Meille biiris. Kuule. Kuka on saanut? Veikkaan nyt ensi katon. Hei vittu! Ihan vitun makeet. Kyllä. Lohi on noussut. Lohi on tullut kenkiksestä soutumiehille. Ihan sikasiisti. Kyllä se lähtee virallisesti siitä se kausi käyntiin, kun saadaan avauskala. Joo, ja miten makeet, että vittu äijät oikeesti heittää meille siltä biiristä. Joo, se on kyllä niinku herrasmies-pelureita. On kyllä niinku, toi on kova. Se olisi siinä ensimmäinen virallinen rakkula toisen päivän päätteeksi. Silloin tietää soutaneensa ja antaneensa kaikkensa. Otas nukku. Joo, olisi tää voinut päättyä paremminkin kuin muutamaa haukea, mutta tällä mentiin tänään. Saatana, kun on taas lämmin. Se on mitään järkeä. Kohta tulee sade. Siinä on. Ja lohet tulee sen mukana. Ja siinä vaiheessa me ollaan tuolla joella. Ja me nostetaan ne lohet. Mä oon ihan varma tästä. Lähdetään ottaa revanssi. Viime yönä lohikarkuutus. Ja nyt alkaa näyttää, että tannilla olosuhteet muuttuista pikkupaisteen jälkeen samaksi. Lähdetään katsoa, mitä ratkaisuja saadaan kehiteltyä Southbankin suhteen, jos siellä toki on tilaa soutaa. Mikä Juho fiilis vaappuista, mennäänkö samoin? Katsotaan vielä vähän säätiedotusta tuossa rantsussa, mutta kyllä nyt näyttäisi, että sieltä tulee ne pilvet ja harmaa keli, että voi olla aika valmiina jo meidän nelikko siellä. Joo. Jätkät oli nähnyt tänään tuossa yhden pintakäynnin aiemmin
Kyllä se vähän lupailee, että siellä sitä kalaa liikkuu, mutta aika pieniä on parvet. Jos voi edes parveksi sanoa. Miten sä oot? Olosuhteet alkaa muuttua meidän puolelle nyt tässä loppureissuun kohden. Se on valtava joella. Eikö se niin me? Näin ne väittää. Se pitäisi soutaa pari päivää olisi vielä. Joo. Ja mehän mennään. Se olisi soutupäivä numero 3. 2 ekaa päivää jo meidän veneeseen tuonut lohta. Naapurimökissä on 1 lohi saatu rannalle. Enska ja Tommi sai tuolta eilen iltasella niin näti 10 puolikkaa lohen ja tarjosivat meillekin siitä ystävällisesti vähän palasia. Just tossa käytiin hakea herroilta ja laitettiin suolaan, niin sit kun mennään tästä ruokatauolle, niin päästään lohisopan makuun. Ai että kun tekee hyvää pitkästä aikaa. Ehtä lohisoppa. Nyt lähdetään kokeilemaan onnea, jos meillekin narahtais kala siiman päähän. Seikö tos Koikkalan nyt meidän kakkosniska hommat näyttää. Tosta alkaa muuta Juha Koske tosta vierestä. Luuletko? No niin, toi sanoo. Ihan varma. Lukeeko hirveästi? Kupli, bubbles. Ei sen oikein mitään lisäarvoa Tolivi anna meille tällä reissulla, kun tulee vittu kalat niin pintaa pitkin. Mut se oli itse helvetin hyvä juttu, että kalapinta, mitä me ei nähty liven. Näinpä. Niinku luoton siihen, että vaikka livessä ei näy kalaa, niin täällä on. Et vaikka live ei näytä sitä kalaa, niin sitä on siellä. Epäselvä. Että se tulee pintaa pitkin, tulee kala. Mites Juha alkaa ekat live-kollistelut ole ohi? Ei opittu hirveästi vielä mitään uutta. Ainoat kalahavainnot, mitä nähtiin, oli pintakäänteä. Livessä ei ollut mitään. Joo, kyllä se tää kesäkuun kalastus on niin täysin erilaista, mitä sitten heinä-elokuussa täällä. Että... Joo. Kyllä tääkin niinku... No me haluttiin tietää, miten pinnassa se kala menee, niin se menee aika pinnassa. Livescope ei edes näytä sitä. Niin. Vähän erilaista meininkiä. Mut sentään onneksi nähtiin niitä kaloja siinä pinnassa. Todettiin, että ei vaan Livescopeissa näy. Joo. Pitäisikö meidän kokeilla jossain kohdassa ehkä vielä heittää perspektiive tulille. Katsotaan. Näitä Jaska jaksaa alkaa härväilemään näitä. Niin. Laitetaan. Pitäisikö mä lähteä syömään? Kyllä meidän varmaan pitäisi ruveta. Mitäs? Lohikeitto? Se olisi lohikeitto. Enska ja Tommin lohesta. Näin mä tehdään. Kyllä maistuu. Voisi sanoa, että on nälkä. Ruvetaan rakentaa kalakeitto. Tehdään nyt vähän tämmönen Salmon Fever spesiaali. Eli meillä on siellä sipulit. Sitä pieni oliiviöljy siihen. Pieni pippuri. Ja sitten tehdään vielä tämmönen, koska tää ei nyt oikein pilkkoon on. Muutamat pippurit sinne noin. Soppaa tässä kumminkin tehdään. Vähän suolaa. Meillä on nyt tämmöstä kukkulasuolaa. Himalaja versio. Noin. Tarvitsette sanoa ääneen. Mitähän sinne olisi mennyt? Mitähän sinne olisi mennyt? Sipulin vihreosa tosiaan jää taas myöhempää vaihetta varten. Ehkä tää pieni savujuusto sinne. Noin. Ja sittenhän me tarvitaan ehdottomasti. Tullaan lohikettoa tekemään. Tarvitaan peruna. Miikka siellä pilkkoo perunoita, niin aletaan me pilkkomaan lohen palasia. Otin tosiaan tuolta Enskalta ja Tommilta hyvät lohipalaset.
hienosta kalasta ja käytiin tuossa hakee jätkiltä se tuolta saaresta ja samalla heitettiin sitten suolat sinne pintaan, niin se on nyt ollut useamman tunnin jo suolassa ja mennyt mukavasti tosta lihan läpi toi suola. On mukavan tasainen siinä. Otetaan sieltä ruodot, leikataan pois. Putsataan sitä. Perunat on pilkottu, pannaan pieni tilli siihen. Isompi tilli laitetaan sitten vasta valmistumisvaiheessa. Noin, ja sitten ei muuta kuin sekoitetaan. Tässä on tämmönen sopan pohja, voisi sanoa näin. No, siinä on marinoitu pohja sopalla. Annetaan hetken aikaa olla. Panna systeemit kiehumaan. Ai vitsi. Alkaa kyllä olla aikamoinen nälkä. On kyllä Itse on hyvän näköistä kalaa. On kyllä hyvän väristä. Oo, nyt on rasvasta lihaa. Tämä perunamäärä alkaa näyttää siltä, että tässä saadaan varmaan ovat 2 päivän ruuat tehty. Kerro. Joo, eiköhän hyvät sopat tuu muutamaksi päiväksi. Kyllä tällaista herkkuu kelpaa pari päivää syödä. Liesi on about 6. Reilu rasva. Sitten noin tohon noin annetaan toi rasva vähän auki, tähän siis pitäisi tehdä voilla. Jälleen kerran voita mukana. Vähän savuttaa silmille. Tämä hommahan siis perustuu siihen, että otetaan kunnon rasvapohjalle ja sitten laitetaan nuo tuotteet sinne sekaan. Heitetään kunnon pyöräys, annetaan se hautuu vähän aikaa sen rasvas. Ja ne maut imeytyy vielä niin kuin syvempää sinne tuotteeseen. Se on niin kuin semmonen meikäläisen näkemys. Tehdään soppaa, niin mä tykkään hauduttaa rasvas kaikki kahvekstaan alkuun. Sinne. Marinoidut kasvishommat. Näin. Ja sitten pyöräytetään tosta siellä rasvasta tää koko homma ympäri. Vähän kannen tähän vielä. Kansi ja pannaan liesi 3. Annetaan vähän aikaa hautua. Jatketaanko? Homma jatkuu. Pannaan liesi takas 6. Toisaan jälkeen tohon noin. Ja sit siikataan tää haudutustilanne vähän käsille suojaa tosta. Ai että näyttää hyvältä. Se on nyt haudutettu noin. Pelit ja pensselit niin sanotusti. Tää on ihan täydellinen, kun tähän olisi vielä ollut oma kala kyseessä, niin jos saanut ruodoista tehtyä ton liemen. Liemen ite, mutta nyt meillä on vettä. Noin. Siihen pitää jättää maitovara. Juu, kahviin monesti. Lohivara. Hommahan perustuu enää tässä kohtaa siihen, että annetaan sen
kypsyttää perunat. Mitä niissä on kypsytettävä jäljellä ja sitten me laadataan sinne maito, tilli, ihan pieni pyöräytys. Kattila pois liedeltä, lohet sekaan. Ja sit syödään. Nälkä. Sitten mennään katsomaan. Hetken aikaa tuote kehittynyt, voisi sanoa näin. Savu silmiin. Normipäivä. Perunat toteutuisi. Voi iso. Murkulat. Joo, ai saatana. Ei saa kirailla. Mä tykkään tehdä tämän homman niin, että mä pyöräytän ton maidonkaan. Sellainen niin sanotusti kiehautan. Se rupeaa näyttää ihan sopalta. Annetaan se pyörähtää kerran siitä. Sitten otetaan pois. Isketään kalat. Meillä on tillit siinä kalan päällä tossa. Elikkä no sit se myös selvä. Kylmän maidon ja lämpimän keiton lämpötila ja on varmaan tasaantunut sen verran, että alkaa olla tuote valmis. Pieni pyöräytys, aivan täydellinen. Sitten meillä on täällä itse asiassa unohdettiin tuossa äsken puhuukin tää kevätsipulin vihreä osa. Se on aika tärkeä. Osa on hyvä tämmöstä niinku kesäistä lohikeittoa. Tää ruoalla vähän rankkaa. Nyt se 5 minuuttia ehkä. Ollut kanne alla ilman kiehumisvaihetta. Lohet on nätin värisiä. Ja äärettömän kypsiä. Mä olis ollut tässä lautasellisen lohikeitto. Se passaa. Ihan kun rupees oleen nälkä. Kyllä virrat niin loppuu. Soutat koko päivän. No, tässä on liian. No, siitä. Ensimmäinen annos. Ootko vielä veneessä? Häh? Ootko vielä veneessä? Eh. Ootko vielä kuiva? Eh.